Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina 19. päivänä marraskuuta vuonna 2020. Minun nimeni on Tuomas Peltomäki ja kanssani täällä podcast-studiossa Helsingin Sanomien toimituksessa, Helsingin kaupungissa, Sanomatalonimisessa rakennuksessa. Siellä ovat Helsingin Sanomien politiikan toimittaja Marko Junkkari. Hei Marko. Hei. Mitä sulle kuuluu? Mä olen siis etätöissä ja tulin käymään Sanomatalossa ja tuntuu todella oudolta olla taas täällä. Mä sain muuten viimeksi kiitosta siitä, että mä en aloittanut podcastia tervehtimällä sinua ensin, vaan Marjaa ensin. Ja mun piti tehdä se nyt tälläkin kertaa, mutta väärin meni. Nimittäin meillä on mukana myös sunnuntailitteen toimittaja Marja Manner. Hei Marja. Hei Tuomas. Mutta kuten ihmiset ehkä huomaavat, niin se syy, miksi tervehtin Mariaa toiseksi, on se, että Maria ei ole tässä huoneessa, vaan hän on tuolla muutaman huoneen päässä. On nimittäin internetissä ja etäyhteydellä osallistuu tähän podcast-nauhoitukseen. Mistä johtuen live-lähetykseen tulee vähän tämmöinen purkkinen bittiääni, mutta korjataan se. Meillä Kristiina Marttinen äänivelhomme tuolla lasin takana, niin hän korjaa sen äänen sitten podcast-nauhoitukseen. Näin. Tämä oli tämmöinen pieni tekninen ilmoitusasia. Tämän viikon podcastissa keskustellaan Emmanuel Macronista, joka on Ranskassa tapahtuneiden terroristihyökkäyksien jälkeen ajautunut totaalisotaan muslimimaiden kiihkoilijoiden, mutta myös yhdysvaltalaisen median kanssa. Ja samalla jotenkin häkellyttävästi tuottanut erittäin erinomaista ja hyvää keskustelua siitä, että mitä tarkoittaa olla eurooppalainen tässä myllertävässä maailmassa, jossa kaikki on kuohuntaa ja polarisoitumista. Keskustelemme Macronin ristiretkestä varsinkin Financial Timesia ja The New York Timesia vastaan. Ja myös puhumme koronavirustilanteesta, joka elää sekunti sekunnilla. Vähän epäreilusti tällä hetkellä STM ja hallituksen virkamiehet ovat pitämässä tiedotustilaisuutta, jossa kertovat, mikä on meininki Suomessa. Näyttää siltä, että Helsinki ja Uusimaa ovat liukumassa tai ovat jopa astuneet tämmöiseen leviämisvaiheeseen, mutta nämä on aivan tuoreita tietoja, eli meillä ei viimeisintä tietoa tämän podcastin nauhoitettaessa ole. Mutta muutama sana tämänhetkisestä tilanteesta ja sitten kysytään, että onko Suomi syöksymässä rotkoon koronavirustilanteen kanssa, ainakin Helsingin osalta, sillä aikaan, kun pääministeri Sanna Marin kiertää Euroopan silmää tekevien pöydissä leuhkimassa Suomen vähäisillä koronatartuntamäärillä. Mistä ne johtuvat? Keskustelemme siitä. Marjalla on ehkä tähän avartavaa sanottavaa. Ja vielä keskustelemme kunnallisvaaleista, jotka tunnustetusti myös ulkomailta myöten tiedetään Suomen Le République Finlandaise kunnallisvaalit, tylsimmät vaalit koko maapallolla, mutta sähköistyivät varsinkin sen jälkeen, kun välittömästi meidän podcastin ilmestymisen jälkeen viime viikolla Jussi Halla-aho ilmoittautui seuraavaksi mahdolliseksi Jan Vapaavuoren seuraajaksi Helsingin pormestariksi. Löytyykö Helsingin valtapuolue vihreiltä ehdokasta, joka pystyy pistämään kampoihin Jussi Halla-aholle. Keskustelemme siis kunnallisvaalien asetelmista ja tämän Helsingin vihreiden tilanteesta. Lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Yes. Meidän ensimmäisen aiheen niin kun ne perustiedot, hyvin surullisia, rujaa kuunneltavaa. Jos et kestä kuunnella niin kuin brutaalista väkivallasta tarinoita, niin nyt olisi hyvä idea skipata 30 sekuntia sillä podcast-soittimella. Nimittäin Ranskassa lokakuussa tapahtui tämmöinen hyvin brutaali terrori-isku, jossa ranskalaiselta opettajalta nimeltä Samuel Paty, häneltä katkaistiin pää. Sen jälkeen, kun hän oli omassa luokassaan kurssillaan, jota hän opetti, niin hän oli
puhunut ranskalaisesta sekularismista, puhunut ranskalaisesta sananvapaudesta, käyttänyt esimerkkinä Charlie Hebdo-lehden lehteen kohdistuneita terroritekoja, ja sitten oli tarjonnut luokan muslimien oppilaille mahdollisuutta poistua luokasta, kun puhutaan näistä Muhammedin pilakuvista. Ja tästä alkoi semmoinen pikkuhiljaa kytenyt tapahtumaketju, missä Samuel Patytä oppilaan vanhemmat oli, tai ainakin yksi vanhempi oli alkanut viesteillä tästä ja niin kuin ottanut kantaa somessa, että miten tämmöinen opettaja pystyy opettamaan, niin kuin on väärin ja alkanut jollain tavalla mobilisoimaan ihmisiä tai niin kuin kiihottamaan ihmisiä siihen, että on väärin, että tämmöistä niin kuin käydään ranskalaisessa koulussa. Ja sitten tämmöinen tsetseenialaistaustainen, ilmeisesti turvapaikanhakijana Ranskaan saapunut ihminen oli tästä tapauksesta, johon hän oli perustunut siis sosiaalisen median kautta, niin hän oli sen verran siitä tuottunut, että oli sen jälkeen matkanut Pariisiin ja hyökännyt tämän Samuel Patyn kimppuun ja katkaissut häneltä pään. Ja kamalaa. Sen jälkeen mitä tapahtui on se, että Ranskan presidentti Emmanuel Macron otti hyvin tiukasti kantaa siihen, että tässä ollaan niin kuin summaten ollaan tekemisissä Ranskalle pyhien arvojen kanssa ja niitä kohtaan ei saa sillä tavalla tai ei tulla millään tavalla hyväksymään terrori-iskua näitä arvoja vastaan. Pian tapahtui sitä, että Itävallassa tapahtuivat seuraavat iskut. Sen jälkeen muslimin enemmistöisissä maissa, Lähi-idässä ja muualla Macronin kannanotot rupesivat herättämään niin kuin suurta vastustusta ja kiukkua. Ja niitä pidettiin epäreiluina ja ennakkoluuloisina muslimeja vastaan. Minkä jälkeen sitten Macron oikeastaan niin kuin rupesi ottamaan tämmöistä roolia tämmöisen niin kuin jonkunnäköisen niin kuin eurooppalaisten arvojen puolesta puhujana. Ja viimeisin käänne tässä on se, että Ranskassa on tullut uusia terrori-iskuja Nitsassa ranskalaisten kimppuun myös heidän olinpaikoillaan Saudi-Arabiassa on hyökätty. Emmanuel Macron on viimeisimmäksi ottanut jotenkin tähtäimeensä länsimäisen median, jota tässä yhteydessä edustavat Financial Times ja yhdysvaltalaiset mediayhtiöt, ja syyttää näitä niin kuin jotenkin muslimi- ja islamistikiihkoilijoiden suojelusta tai niin kuin näiden tekojen. Eikö se mennyt enemmän, se meni mun mielestä näin, että Maria korjaa sinä myös, mutta eikö se ollut sitten tämän opettajan murhan jälkeen, niin Macron määräs ja ylipäätään poliisit hyökkäs erittäin aggressiivisesti erilaisten epäiltyjen islamistikohteiden kimppuun, otti kiinni erilaisia äärityypeksi epäiltyjä hahmoja ja tavallaan, ja sitten sen jälkeen aloitti hyvin voimakkaan puheen ranskalaisen kulttuurin puolesta ja näin. Ja sitten nämä Financial Times ja muutamat muut anglosakset lehdet, ne kritisoivat Macronia siitä, että hän niin kuin tällä aggressiivisuudellaan hän myös vaikuttaa siihen, että maltilliset muslimit kyllä tavallaan radikalisoituu. Ja tämä on se, mikä sitä Macronia eniten otti päähän. Jos saa lukea näitä esimerkkejä, joita ilmeisesti Macron oli toimittanut eteenpäin, että mikä häntä varsinaisesti pännii tässä länsimäisen median suhtautumisessa Ranskan tilanteeseen, niin tämmöisiä esimerkkejä on nostettu, kuten esimerkiksi Financial Times kirjoitti analyysissään Macronin toimista, että Macron's war on Islamic separatism only divides France further, oli otsikko artikkelilla. New York Times kirjoitti, aiheuttaako Ranska lisää muslimiterrorismia yrittämällä estää sitä. New York Times kirjoitti myös Itävallan terrori-iskusta, että Itävallan liittokansleri oli sovinnollisempi kuin Macron maalasi tällä tavalla kuvaa, että tässä on niin kuin sovinnollisuus on etu. Washington Post kirjoitti, että Ranska yrittää muuttaa 1400-vuotiaista islamia mieluummin kuin taistella rasismia vastaan. Ja AP, joka on siis uutistoimisto, kirjoitti Twitterissä, että Ranska lietsoo vihaa muslimimaissa. Eli kaikissa näissä niin kun on jotenkin semmoinen perspektiivi, missä Ranska on se pahan tekijä. Ja Ranska jotenkin ylireagoi ja reagoi väärin
eikä niinkään ehkä puhuta siitä, niin kuin, että tästä jotenkin terroristinen meininki olisi väärin. Ja tämä on se, mikä Macronia on ärsyttänyt. Vai mitä, Marja? Joo, eikö tämä kaikki alkanut jo vähän aiemmin? Ranskassa tänä syksynä käydään oikeutta niistä vuoden 2015, eikö 2005, joo, terrori-iskuista sinne Charlie Hebdoon. Kyllä. Ja sitten siellä juutalaisessa kaupassa liittyen, ja Macron piti siihen liittyen jo puheen muistaakseni lokakuun alussa, ja sitten, jonka jälkeen sitten murhattiin tämä opettaja. Mutta tämä on tietysti osa pidempää ketjua, joka Ranskalla on ollut islamistisen terrorin kanssa. Ja sit, niin tässä on tavallaan se kysymys, tai tämähän on väitetty yhdysvaltalaisen vaikka tai brittilehdistön reaktioita vähän sellaisena, niin kuin, että Ranskalla on liian lyhyt hame, eli siis viitaten niin kuin raiskauksen uhreihin, että syytetään uhreja siitä, mutta sitten tässä toisaalta, mä muuten huomaan, että kun mä oon täällä etänä kuulokkeet päässä enkä näe teitä, niin tämä keskustelun osallistuminen tuntuu jotenkin oudolta, mutta jos sekoile, näettekö te mua? Ei me nähdä sua, mutta me kuullaan sun ääni ja mä pystyn kuvittelemaan sut tässä mun vieressä. No kiva, koska jotenkin mä näen teidät hidastettuna Facebookin kautta, siis vähän viiveellä Facebookin kautta. Niin. No mutta yhtäältä joo, kysymys tästä tavallaan, että onko tämä niin kuin uhrin syyttämistä, ja sitten toisaalta kysymys tietysti siitä niin kuin Ranskan muslimiväestön kohtelusta, että missä määrin se tasavaltalaisuusperiaate tavallaan käytetään heitä vastaan. Mutta ja mä myönnän, että jossain niissä yhdysvaltalaisen lehdistön niin kuin reaktioissa, niin kyllähän ne vähän pisti silmään, mutta toisaalta myös aika erikoista, miten nopeasti, tai ne kaikki eivät ole yhdysvaltalaisia, mutta toisaalta aika erikoista myös, miten nopeasti vaikka sit Financial Times poisti tai Politico verkkosivuiltaan juttuja. Joo, se oli erittäin kiinnostavaa. Mutta ehkä jo, niin. Niin, siis ymmärtääkseni tosiaan siis tämä ensimmäinen kerta Financial Times-lehden historiassa, kun ne poistavat jonkun kirjoituksen verkosta, ja mä luulen, että se ja siis ranskalaisten vaatimuksesta tai Macronin vaatimuksesta. Ja mun mielestä se perustelu oli kai, mitä Macron käytti siinä, oli, että tavallaan tämä tilanne on verrattavissa syyskuun 11. päivän iskuihin, että miltä se olisi näyttänyt, jos maailman media olisi ruvennut riekkumaan amerikkalaisille, että oma syy. Vielä sen verran pikku lisää, mikä ehkä selittää Macronin reaktioita ja näin, on se, että Ranskassa tai ranskalaisia kohtaan on tehty terrori-iskuja sen Charlie Hebdo-iskun, vuonna 2015 tehdyn Charlie Hebdo-iskun jälkeen 250 ranskalaista on kuollut erinäköisissä terrori-iskuissa. Niin et se ei tavallaan, että hän ei niinku yhtäkkiä yhdestä pillastu yhdestä tällaista iskusta, mikä on tehty ranskalaista. Joo, ja siis samaan aikaan rasismi ranskalaisia muslimeja kohtaan ja vaikka semmoinen tavallaan heidän sulkemisensa ulos julkisista tiloista tasavaltalaisuusperiaatteeseen liittyen, niin on varmasti tosiasia, mutta sitten jos viittikö sä, Maria, avata tuota, kun mitä toi tarkoittaa? Siis mikä ulos sulkeminen? Tämä, no siis ulos sulkeminen sillä tavalla, että, tai näin kai se nyt monet kokee, että kun Ranskassa tämä maallisuus tai laissité-periaate tavallaan nykyisin tulkitaan jotenkin aika. Mä en tunne Ranskaa tarpeeksi hyvin, mä oon joskus viettänyt siellä aikaa nuorempana, mutta tätä nykytilannetta seuraan lähinnä mediasta, mutta ymmärtääkseni kuitenkin se tulkitaan nykyään aika tiukasti, niin että ei tavallaan mitään uskonnon symboleja tai merkkejä haluta vaikka niin kuin sitten kouluissa tai siellä oli joku tämmöinen, että parlamentista oli kävellyt ihmiset ulos, kun siellä oli yksi tai kansanedustajat siis kävelleet ulos, kun siellä oli läsnä opiskelijajärjestöissä joku käytti hijabia, kun ne tavallaan niin tarkka se jotenkin valtion ja uskonnon erottaminen, niin tätä tavallaan sitten jotkut muslimit kokee, että niin kuin kaikkia tavallisiakin, että niin kuin maallisuusperiaatteita käytetään kaikkia niin kuin muslimeja vastaan. Mutta sitten toinen asia on se, että kun meillä vaikka, tai kun vaikka tapahtuu joku tämmöinen raaka murha, niin tai opettajan murha, niin ei kai nyt ole mitään niin kuin. Tai jos siinä kohtaa niin aletaan ensisijaisesti puhumaan niin vaikka muslimeihin kohdistuvasta rasismista, niin kyllä siitä helposti tulee sellainen olo, tai siis sävy siihen keskusteluun, että no tehdään mitäs kerjaa sitten, tai siitä saitte, että ei kai nyt ole sillä tavalla mitenkään. Olen niin, että se niin kuin, tämä tsetseeni mies olisi jotenkin rasismin takia mennyt murhaamaan sen, kyllä nyt varmaan niin kuin monia muitakin tekijöitä. Joo, ja
Ymmärtääkseni Macron, joka on pitänyt nyt useita puheita, jotka liippaa tätä teemaa, niin hän on myös kyllä näissä puheissaan, hän on nostanut esille sen ja pitää ongelmallisena, että Pariisissa on lähiöitä, gettoutuneita lähiöitä, jossa on niin kuin pelkästään niin kuin ei kanta ranskalaisia. Ja kyllähän hän on myös puhunut tästä tavallaan kotoutumisen tai kulttuurien tavallaan näistä ongelmista ja myös siitä tästä rasismista, mutta se hänen niin kuin, just niin kuin Maria sanoi, niin mikä musta tässä on tosi kiinnostavaa on se, että hän puheessaan hän menee sinne niin kuin Ranskan vallankumoukseen 1700-luvulle ja nimenomaan tähän niin kuin kansalaisuuteen, että ei uskonto ja valtio ovat irti toisistaan ja sitten, että jokainen ihminen ihonvärin tai uskontoon tai mihin tahansa riippumatta on tasa-arvoinen ja kaikki ovat ensisijaisesti kansalaisia. Saanko mä, Marko, Ranskan vallankumouksen julistukset. Saanko mä jatkaa tuosta, koska mun mielestä toi oli jotenkin Macronin näiden kommenttien kaikista kiinnostavin. Hänhän rinnasti sitä niin kuin tavallaan tämä, että mikä on eurooppalainen meininki, ja sitä Macron nimitti universalismiksi, joka tarkoittaa sitä, että en mä tiedä, onko tämä Macronin oma keksintö vai joku hyvin tunnettu niin kuin yhteiskuntateoreettinen termi, en tiedä, mutta että niin kuin, hän sanoi, että eurooppalainen tai ranskalainen meininkimalli on universalistinen, ja se tarkoittaa, että ihmisen ihon värillä, niin kuin hänen sukupuolella, suuntautumisella millään ei ole väliä, että hän on kansalainen siinä, missä kaikki muutkin, ja hän kontrastoi sitä nimenomaan amerikkalaisen maailmankuvan ja käsityksen kanssa, ja hän nimitti tätä amerikkalaista maailmankuvaa ja käsitystä monikulttuurismiksi, jossa taas sitten kaikki ovat nimenomaan niitä tavallaan oman kulttuurinsa edustajia, että joku on niin kuin tavallaan ensisijaisesti musta ja toissijaisesti vasta amerikkalainen, tai joku ensisijaisesti nainen ja toissijaisesti vasta amerikkalainen. Tavallaan niin kuin, mun mielestä tässä niin kuin tosi kiinnostavalla tavalla Macron niin kuin jotenkin sanallisti semmoisia ristiriitoja, mitä on olemassa niin kuin, nykykeskustelussa ja nykymeiningeissä ja kaikissa tämmöistä. Tämä on niin kuin, tässä on jonkun tosi olennaisen kysymyksen äärellä, koska myös hän ensimmäistä kertaa niin kuin sai tämän kansalaisuus tai niin kuin, että niin kuin lain edessä ja muuten ollaan kansalaisia, hän sai kuulostaa sen joltain muulta kuin silleen semmoilta natsien salajuonelta. Joo, ja sitten pitää nyt ehkä vielä kuulijoille selvennykseksi tämä, mistä me puhutaan nyt, tämä on New York Timesissa, tämä on Ben Smith, joka on sama tyyppi, josta me ollaan ennenkin puhuttu täällä, joka toisin kuin Tuomas väitti, ei ole New York Timesin tämmöinen mikä ombudsman, vaan se on heidän tämän lehden hyvin kokenut tämmöinen media-alan seuraaja, journalisti. Ja tämä, mihin tämä perustuu, on siihen, että Macron oli soittanut hänelle, mikä on sekin on hauskaa, että Macron soittaa sitten yksittäiselle jenkkitoimittajalle, ja he olivat sitten keskustelleet, ja mistä me nyt puhutaan, se perustuu tähän Ben Smithin New York Timesin. Ja mä vähän epärehellisesti yritin luoda. Perustuuko? Nyt luetaan ylipäänsä kaikki jutut, jos Macron puhuu. Niin, mutta siis mun käsitys on se, että tästä niin kuin Ranskan siis tästä tasavaltalaisuus periaatteesta niin käydään keskustelua myös Ranskan sisällä ja siitä, mitä se tarkoittaa ja sen tulkinnoista. Mutta kuvavahaus ja Ranskassa tämä keskustelu ja Ranskan ja muslimimaailman tai islamilaisen maailman välillähän tämä on kuohunut pitkin syksyä, mutta kuvaavaa tietysti, että mekin keskustellaan siitä sitten, kun siitä tulee kiista, kun Ranskassa sanoi angloamerikkalaisen median kanssa. No mutta kyllä, ainakin mun osalta ihan niin. Siitä syystä, kun mä en osaa ranskaa, niin mä en pysty seuraamaan ranskalaista mediaa. Niin. Mutta mun mielestä, niin, mitä te olette mieltä tästä? Mun mielestä tämä oli mielenkiintoinen, tämä niin kuin Macronin sanoma niin kuin monikulttuurinen maa, niin kuin Yhdysvallat, ja sitten universalistinen maa, jossa tavallaan tämmöinen, että sillä ei ole väliä, kuka sä oot niin kuin Ranskan kansalainen tai vaikka Suomen kansalainen, ja et, niin kuin niillä muilla attribuuteilla ja mitä väliä. Tämä kuulosti jotenkin mielenkiintoista. Mitä mieltä te olette esimerkiksi Suomesta? Onko Suomi niin kuin monikulttuurinen vai universalistinen maa? No, mulle tuli jotenkin lähinnä mieleen. Sano vaan, Maria, mä jatkan sitten. Ei sano vaan, Markus. Niin, kun mä jotenkin. No mä itse jotenkin lähdin sinne kauas historiaan. Mä osaan Suomesta sanoa tässä vaiheessa, mutta siis niin kuin siis koska siis se Macron kumminkin puhuu niin kuin tavallaan Ranskan vallankumouksen ihanteista ja tästä niin kuin kaikkien ihmisten tasa-arvoisuudesta ja tasavertaisuudesta. Ja mut kumminkin siis se Ranskan vallankumouksen ne ideat hän on myös siis tavallaan, sehän on myös Yhdysvaltain itsenäisyysjulistuksessa, että sehän on niin kuin, että eihän se amerikkalainen
idea poikkeaa kauhean paljon siitä Ranskan vallankumouksen ideasta. Molemmat on valistusajan. On, ja, mutta sitten se Macronhan nosti, no, tämä nyt ainakin oli siinä Ben Smithin haastattelussa, oli sit se, että häntä niinku riepoo tämä, niinku, ei se amerikkalainen idea itsessään, vaan se, miten Yhdysvalloissa nykyään tavallaan sotketaan kristinusko kaikkeen, ja miten kristinuskosta on tullut myös niinku politiikan keskeinen niin kuin määrittäjä ja tavallaan taustavoima, ja sehän niin kuin, ja sitten sen päälle tämä tämmöinen amerikkalainen ylipäätään tämä nykyinen identiteettipolitiikka ja sen kanssa hötkyily. Mm. Mutta mun kysymys oli, että miten Suomi, minkälainen maa Suomi? Mä jätän sen Marjalle. Niin, toi jakohan siis siihen, että onko meillä tavallaan tämmöinen monikulttuurinen malli, niin kuin vaikka Britannia tai sitten ehkä Yhdysvallat, tai sitten tämmöinen ranskalainen malli, jossa ikään kuin kaikki yritetään sulauttaa sellaiseen niin ranskalaisuuteen ja kansalaisuuteen, niin se keskusteluhan on vanha. Jossain määrin musta tuntuu, että Suomessa ei ole käyty sitä keskustelua ihan kauheasti. Tänne perussuomalaisten taholta varmaan kyllä, mutta välillä, kun jos mä olen itse vaikka kirjoittanut Suomessa esimerkiksi liittetään niin kunniaväkivaltaan tai semmoiseen niin kuin tyttöjen kontrollointiin, että meillä on kuitenkin tyttöjä, jotka esimerkiksi ei saa harrastaa tai kauheasti liikkua koulun ulkopuolella tai tavata poikia. Tai vaikka koulussakin pitää olla, niin kuin, ei saisi osallistua samalle liikuntatunneille tai istua poikien viereen ja niin edelleen. Niin joskus sitten, kun on keskustellut siitä vaikka poliitikkojen tai asiantuntijoiden kanssa, että, niin kuin, että miten tähän pitäisi suhtautua Suomessa, niin musta tuntuu, että siihen ei ole mitään kauhean selvää ajatusta. Että on niin varmaan selvää, että meillä on Suomessa siis julkisessa elämässä paljon, niin kuin, ei niin paljon jotenkin tilaa uskonnolle kuin vaikka Yhdysvalloissa, mutta sitten ei nyt mikään myöskään niin kuin ranskalainen malli ole, jossa sit vaikka huivin käyttö on rajoitettu eri tavalla eri paikoissa. Mutta ehkä mä vielä, jos mä palaan siihen tavallaan tähän uhrin syyttelyyn, niin kuin ehkä Macron ja jotkut ranskalaiset kokee, että heitä tavallaan, niin kuin, että kun siellä tapahtuu terrorismi, kun ihmiset katkaistaan pää, niin sitten siihen suhtaudutaan vähän sellainen, että no, että tekisitte jotain tuolla rasismille, niin sitten te niin kuin selviäisi. Tai sitten ikään kuin tämä ongelma niin kuin ratkeaisi sillä, että eihän se tietenkään ratkea ainoastaan sillä. Ja ehkä vähän saman, kiinnitittekö huomiota, että toi Erkki Tuomiojan jako taas Facebookissa sen semmoisen kirjoituksen, minkä hän jakoi silloin 5 vuotta sitten. Kyllä, Charlie Hebdo hyökkäystä yhteydessä. Joo, et siitä, että jos juutalaisia pilkataan, niin kysymys on antisemitismistä, ja jos naisia pilkataan, niin kysymys on sovinismista, ja jos tummaihoisia pilkataan, niin sitten kysymys on rasismista, mutta jos muslimeja pilkataan, niin sitten kysymys on, sit se onkin sananvapauskysymys, mikä ehkä jotenkin, ja musta samanlaista keskustelua jonkun verran käytiin silloin 2015, niin alettiin puhua siitä, että oliko ne niin kuin lehden julkaisemat pilakuvat jotenkin niin kuin typeriä tai ala-arvoisia tai niin edelleen. Et ihan kuin se olisi, jotenkin, että sillä tavalla, kun ihmisiä väliä tapetaan ja niiltä, niin aivan, että sillä tavalla, kun ihmisiä tapetaan ja kadulle niitä katkaistaan pää joidenkin pilakuvien takia, niin eihän siinä oikeasti ole kysymys siitä, että oliko ne niin kuin pilakuvat ihan asiallisia vai ei. Et siinä on kysymys jotenkin niin paljon. Erkki Tuomio on kyllä siinä jännä, että se on niin fiksu ja niin lukenut ja niin viisas ja sillä niin kuin semmoinen niin kuin niin kuin Jeesuksen omainen mies. Ja sitten sillä tulee semmoisia aivan niin kuin ääliömäisiä pieruja suusta ulos. Mutta samaan aikaan sit ehkä se yksi ongelma tässä keskustelussa on se, että kun selvä on, että Ranskalla on ongelma islamilaisen terrorismin kanssa, voi olla, että se, siis tavallaan mä itse asiassa olen ajatellut vähän sitäkin, että nämä iskuthan on ollut tämmöisiä yksittäisiä veitsellä tehtyjä. Niitä on tosi vaikea estää. Mutta toisaalta me ei ole nähty ainakaan nyt onneksi toistaiseksi mitään semmoista niin kuin isompaa ja koordinoidumpaa, että vaikuttaa siltä, että sellaisia on kuitenkin vaikeampi Ranskassa ehkä järjestää. Mutta sitten keskustelu siitä, että onko tämä Ranskan malli jotenkin paras tapa ratkoa tätä ongelmaa, mikä siellä on, niin sitä tuntuu olevan kauhean vaikea käydä, koska sit se niin kuin tulkitaan niin helposti sellaiseksi uhrin syyttelyksi. Niin. Mutta mulla tämä jotenkin herätti niin kuin se, että se tuli, siis tuo ajatushan on niin kuin jotenkin totaalisen perussuomalainen, mutta sitten kun se tulee ulos Emmanuel Macronin suusta, niin se ei kuulosta silleen perussuomalaiset, vaan se kuulostaa joltain niin kuin bla bla bla, ranskan maallisuus, bla bla bla, näin.
Mutta että onko meillä Suomessa jotenkin, puuttuuko meillä ne keinot käydä tämmöisiä keskusteluja ilman, että se välittömästi riitautuu ja sitten jotenkin just niin kuin perussuomalaiset puolueena on sillä tavalla polarisoiva, että niin kuin se estää sen tavallaan niin kuin maltillisen keskustelun näistä kysymyksistä, mikä ei välttämättä ole niin kuin perussuomalaisten vika, vaan se on niin kuin jotenkin tämän poliittisen kentän vika tällä hetkellä Suomessa. Mutta että niin kuin mun mielestä Suomessa siis ajatus... Niin, mä ajattelen, että kysymys niin valtion ja uskonnon erottamisesta Suomessa tulkitaan aivan eri tavalla. Eikö meillä ole edelleen uskonrauhan rikkominen laissa mut kun, kuitenkin? Mutta kun mun mielestä toi kysymys tavallaan on laajempi kuin toi valtion ja uskonnon... Niin kun, se on tavallaan niin kun se on laajempi, se on kulttuurinen. Se ei ole pelkästään niin kun kahden tavallaan suuren vallankäyttäjätahon erottaminen toisistaan, vaan se on niin kuin kulttuurinen niin kuin suhtautumisessa siihen, mitä ollaan tässä maassa, että minkälainen maa me ollaan. Siinä se ero on. Mä vähän pakolla yrittäisin viedä tätä niin kuin eteenpäin tätä kysymystä sillä tavalla, että se jollain tavalla linkittyy Suomeen. Mua kiinnosti se, että näissä tapahtuneissa siis tämä terroriteko Ranskassa, niin siinä yhteydessä tuli esimerkiksi keskustelu nimenomaan tästä opettajan roolista. Ja sehän, se myös jonkun verran Suomessa käydään tätä esimerkiksi nuorisoväkivalta keskustelua, mitä Suomessa on käyty, niin siinä yhteydessä on käyty keskustelua siitä esimerkiksi, että onko olemassa semmoinen muutos meneillään, että esimerkiksi yhteiskunnan perinteisiä tämmöisiä auktoriteetteja, kuten poliisia, kuten opettajia, kuten sanotaan vaikka nyt jotain nuorisokeskustyöntekijöitä ja tällaisia, joita jotenkin tuntuu, että perinteisesti niitä jonkin verran on Suomessa pidetty niin kuin korkeassa kunniassa ja niin kuin opettaja varsinkin, niin onko siinä tapahtumassa joku muutos ja että onko meillä syytä käydä tämmöistä niin kuin ranskalaistyyppistä keskustelua myös tästä niin kuin opettajan roolin asemasta yhteiskunnassa? Marko? En mä osaa oikeastaan tohon vastata, että musta toi menee kyllä niin jotenkin ohi tästä asiasta. Mutta kyllähän siis Ranskan ero Suomeen... Siis tämän Samuel Patin, sen terrori-iskun mielenosoitukset, nehän kaikki pyörä sen opettajan ympärillä, että miten nimenomaan tämä opettaja on niin tärkeä tässä. Ja sitten viime viikolla ja toisessa viikolla, kun Suomessa keskusteltiin näistä, että okei, että onko vai eikö näitä nuorisojengejä ja muuta ja näin, niin se yksi, mitä suomalaiset asiantuntijat sanoo silloin, että he huomaa esimerkiksi, että heillä ei ole semmoinen kosketuspintaa näihin nuoriin, koska niillä ei samalla tavalla esimerkiksi opettaja ei merkitse näille nuorille, joita on semmoinen 100-150, mitä ikinä onkaan, niin opettaja ei ole näille semmoinen esimerkiksi auktoriteetti, joka pystyisi vaikuttamaan heihin. Joo, mutta eihän tässä ollut kyse niin kuin... Jos nyt oikein muistan, miten sinäkin tämän referoit, niin siis tämä opettajahan käsittääkseni puhuu tästä asiasta nimenomaan sen takia, että se Charlie Hebdon oikeudenkäynti on nyt alkanut, ja hän koitti selittää tavallaan, mistä siinä on kysymys ja miten se linkittyy Saksan kulttuurin historiaan. Ei. Hän piti sananvapauskurssia, jota hän on pitänyt monta vuotta. Okei, no sitten korjataan toi. Mutta eihän tässä kyse ollut niin kuin oppilaista. Siis hänhän niin kuin tässä oli tavallaan se kohu lähti vanhemmista, ja sitten se oli somessa, ja sitten se tavallaan sattui. Kyllä, kyllä. Mutta mun mielestä tämä on edelleen olennainen kysymys, että siis niin kuin, sehän tarkoittaa myös vanhempia suhtautumista opettajiin, jossa niin kuin opettajista postaillaan some, että tämä ja tuo teki tämmöistä ja tuota tyhmää ja näin päin pois. Ja sitten se niin kuin, sehän syö auktoriteettia opettajilta. Ja että niin kuin, tavallaan se kysymys on just se, että niin kuin esimerkiksi opettajan auktoriteetin mataloituminen, onko sitä tapahtumassa ja onko se hyvä? Voihan sen nähdä myös niin, että siis kyllähän niin kuin, eihän suuri osa, aina puhutaan niin kuin valtiosta niin kuin tämmöisenä abstraktiona tai puhutaan Macronista, niin eihän riviranskalainen koskaan tapaa Macronia, tai eikä se kohtaa niin kuin semmoista instituutiota kuin valtio. Sen sijaan se kohtaa niin kuin opettajan, joka hänen silmissään edustaa sitä valtiota, vaikka olisikin kunnalla töissä, mutta, tai poliisin tai jonkun viranomaisen. Ja kyllähän se niin kuin, mun mielestä se, että jos niin kuin luottamus rapautuu opettajiin tai poliisiin, niin se kertoo samaan aikaan siitä, että se luottamus rapautuu niin kuin yhteiskuntaan, se rapautuu valtioon. Et mun mielestä se ei, niin kuin,
kyse ei ole vain näistä ammattiryhmistä, vaan siitä, mitä ne ammattiryhmät edustaa. Ne on se tavallisen kansalaisen kosketuspinta siihen keskusvaltaan. Mm, kyllä, just näin. Mun mielestä aivan ärryttävää, siis jotakin tosi tärkeä keskustelu. Meillä on Suomessa vähän huonoja käymään semmoisia tärkeitä keskusteluja. Mutta kyllä sen, ehkä sen viime viikon keskustelun jälkimainingeissa, kun puhunut aika monen kanssa, niin kyllä se on käynyt selväksi, että tavallaan, että riippumatta siitä, että miten käyttäytyy ja miten on, niin meillä on paljon esimerkiksi nuoria, jotka kokee, että he ei koskaan tule hyväksytyksi suomalaisina. Ja kyse ei ole pelkästään maahanmuuttajalapsista, vaan esimerkiksi siis se lapsista, joiden vaikka toinen vanhempi on, voi olla kantasuomalainen, tai siis valtaväestöön kuuluva, ja toinen saattaa olla sit jostain muualta alun perin tai hän sukujuuressa jossain muualla. Ja sitten lapset on siis mustia iholtaan. Ja vaikka ne on kuinka Suomessa syntyneitä, eikä niillä ole mitään tekemistä vaikkapa sitten niin kuin islamiuskontain kanssa, niin siitä huolimatta he kokee, että heitä kohdellaan täällä maahanmuuttajina. Ja se on se ajatus tavallaan siitä, missä puhut siitä niin kuin universalistinen tai monikulttuurinen tai niin edelleen. Niin ei tiedä, näyttäytyykö se, niin kuin, onko niiden vaikka tällaisten nuorten silmissä niin kuin edes mahdollista tavallaan tulla jotenkin täysiveroiseksi kansalaiseksi tai kohteleeko yhteiskunta heitä sillä tavalla. Mm. Kyllä se pitäisi jotenkin toimia sitten niin kuin molemmin päin, että ei vaan niin päin, että niin kuin kansalaiset noudattakaa sääntöjä ja niin kuin teitä kohdellaan yhdenvertaisesti. Ja se pitää myös niin, olla jotenkin mahdollista kyllä olla suomalainen.